2 viikon työmatka ulkomailla, let's go. Tosiaan matka alkoi Lontoosta, kun mentiin kuvaa Olipa kerran Jussi-videoa, ja heti seuraavana päivänä English Breakfastin jälkeen soi vähän reissubroidi-kontsaa. Ja seuraavana olikin takaisin lentokentälle, ja matka jatkui Venäjän ilmatilan läpi ensin Kiinaan, 7 tuntia siihen välilaskuun, ja sitten mentiin Tokioon, Japaniin. Ekana illalla jäätiin Naritan lentokentän lähelle Naritaan, syömään vähän raamenia ja testaa vähän Euro 60 smoothie 7-Elevenistä. Seuraavana aamuna huomasikin, että on tää kyllä aika siisti maa, ja mentiin kohti Tokioa. Tokiossa me oltiin yhteensä noin 11 päivää, siellä oli paljon kontenttia kuvattavana. Ekana oltiin Jussinkaan kodittomana yöllä, ja sitten mahtui paljon myös muita videoita ja smoothieita. Tässä esimerkiksi kuvattiin myös Juholle kontenttia Juho Flow-kanavalla. Ja ei olisi reissu ilman reissubroidit videoita. Joka illalla piti myös laittaa tiedostot latautua, koska tuli varmaan yli 4 muistikortillista täyteen matskuu. Vikaa Japani video kuvattiin hienossa miljöössä, ja tosiaan tämän päivän jälkeen Japani videot kuvattu! oltiin jo matkan loppupäässä, mutta silti vielä 19 tuntia yhteensä lentoja takaisin Eurooppaan. Pariisi odotti ja siellä kuvattiin vielä pari viimeistä videoa. Matkan vikavideo kuvattu. Pariisissa ollaan. Eiköhän kotiin.